There's something here. Pelissä mukana Doppeldus. No niin, lauantai puolella ollaan jo, mutta meno se vaan nelosella kiihtyy ja kiihtyy. Ennen aurinkorantojen sinkkuja vuorossa on vähän seksikasvatusta, nimittäin osuvasti nimetty Tracy Cox ja Hotter Sex. Vuorossa on kuudes osa ja tänään käsitellään seksin myyttejä. Nämä sekstailut katsottiin edellisen kerran elokuussa 2001. Mies, soita Suomen suurimmalle keskustelulinjalle 0700 135 135.